se on sellainen juttu, että piti ostaa tällainen. GP12. Nyt alkoi kyllä ottaa niin pattiin nuo kuvaushommat, kun ei nuo vehkeet ole oikein kunnolla toiminut. Eli mullahan on ollut käytössä tuo GP7 ja 8, ja niissä on ollut kyllä, sanotaan, että tuon hintaluokan vehkeeksi niin yllättävän paljon ongelmia. Ja ajattelin antaa vielä yhden mahdollisuuden, että kokeillaan nyt uusinta uuttu, mitä on nyt tullut. Eli 12 on tämä malli, ja pitäisi olla nyt itsessään tässä pitempi akun kesto. Voiko kestää pitempään, sitä en tiedä, mutta akun kesto pitäisi olla pidempi. Joo, en tiedä, onko se lyhyt ollut noissa aikaisemmissakaan elämissä, mutta katsotaan nyt, saadaanko akun kestoa tällä pidennettä. Joo, eli 12, sitten otin siihen samalla niin tällaisen latausaseman ja vielä 2 akkua. Eli nyt kun kylmässä talviolosuhteessa esim. Kuvataan, niin useimmiten se akku loppuu. Ja sitten on 64 gigaa muistia. Katsotaan, mitenkä paljon tällä nyt sitten saa. Mutta pidemmittä puheitta, avataan tämä hieno pakkaus. Mistäs tämä nyt aukiaa? Ennenkö tää... Täällähän on pohjassa, mutta tällä. Melkein toimi. Ja tämä on nyt ihan ostettu Claes Olssonilta. Ja tälle tuli tälle paketille hintaa 560. Tähän on niin vähän tämmönen kananmunakenno täällä. Mitenkä tämä aukiaa? Jaha. Joni. Your camera must be updated before you can use it. Okei. Okay. Aika hieno juttu. Eli se pitää updateata ennen kuin tätä ottaa käyttöön. Miksei se saa tehty vaikka sillä tehtaalla? En tiedä. Tuskin. Tää on sanomat, että 2 viikkoa on ollut heillä hyllyssä. Tämä tuote. Että tämä on nyt kuitenkin niin uusi, mutta se pitää silti updateata. Mitä täältä löytyy? Piuha. Näitä USB-piuhoja on nyt yksi laatikollinen tuolla jo. Akku. Ja nyt tämä jännittää. Onko tämä nyt... Tämä on samanlainen akkuhan tämä on. Kun tässä paketissa lukee, että tämä käypi malleihin 11, 10 ja 9. Ja sitten kun minä siellä lasulla asioin, niin myyjä sanoi, että kone näyttää, että tämä akku pitäisi käydä tuohon, myöskin tuohon 12, mutta ne ei ole kun mä ehtinyt vielä päivittää sitä sinne sivuille. Taas tuli uusinto, taas tässäkin ostoksessa jo 2. Ja katsotaan, että tämmöistä tuo toinen akku vielä tuon. Tämä on nyt ainakin pienempi, mitä käypi noihin 7- ja 8-malleihin. Tämä itse latausboksi. Onko tämä akku samanlainen? Katsotaan. Tämä on nyt tämä... Kyllä tämä on täysin samanlainen. Juu. Kyllä. Tämä on tehty, tämän myyntipakkauksessa tullut akku on tehty 19. heinäkuuta 2023. Ja tämä, mikä tuli tämän latausboksin mukana, tämä on tehty 9.5.2023. Mutta pannaanpa se tuonne noin. Tämä oli nyt tästä. Ja pannaan tuota vielä toinen akku. Eli
Tuo nyt tuo softa ilmeisesti on sellainen, tai mitenkä se nyt menee, sieltä voi viisaammat kommentoida, miksi se kuluttaa vähemmän akkua, tuo 12 malli, kun sitten tuota, esim. Vaikka tuo 11. Näin. Tässä on tuo hieno lataustelakka. Ja näitä pitää olla näköjään, kun tuolla ulkona noita kuvaushommia tekee, niin niitä pitää olla yksi kopallinen mukana. Näitä akkuja. Kun niistä tuntuu, että tota, ne tuolla kylmässä kangistuu. Semmonen teksti on myöskin täällä. No niin, pitää updateata. Tää on kyllä, tää minun vähän suututtaa, että ensimmäisenä kun otat tämän, no niin, tuotteen käyttöön, niin sinne pitää ladata joku uusi päivitys, että se edes suostuu toimimaan. Se mikä sitten, jos tämä nyt olisi vaikka puoli vuotta ollut tai vuoden ollut vaikka jo myynnissä, niin sitten siihen on tullut joku uusi ohjelmistopäivitys. Mutta jos tämä liikekin sanoo, että heillä on 2 viikkoa ollut tämä myynnissä, ja ne on niin uudesta tuotteesta puheen, niin tämä on tota, pikkusen on kyllä isompi nyt kuin nuo minun aikaisemmat mallit, eli tuo 7 ja 6, ei kun 8. Akkukin on ehkä pikkasen isompi. Ootas. Joo. Eikö hetkinen, tulikos tänne tuo muisti? Tulee. SanDiskin Extreme. Tää nyt olisi just tämmönen, mikä pitäisi soveltua sitten näihin action-kuvauksiin. En minä, kun en näistäkään, en mitään tii. Tääkin oli hyvä pakkaus. Tässä on tota viiva, mistä pitkin pitäisi leikata. Pitäisi avautua. Kyllä tosi huonosti avautuu tämäkin. Tätä kämmien osa. Otetaan sitten vähän lisää. Joko nyt avautuu. Kato. Kyllä tätä muovia tulle. Nyt sitä tuli tällainen paketti. Se on kyllä niinku oikeesti tuo, se kummelissa aikanaan oli, että pitää olla johonkin nakkipakettiinkin laikkakone, että sen saa auki. On niin hyvin suojapakataan nämä tuotteet. Tämäkin nyt, millä tämä nyt aukeaa? Tässä pitäisi olla, tässä on tämmöinen kohta, että avaa tästä. No ei takuulla lähde ehjänä tämäkin. Tämäkin lähtee palasin. No niin. Ja kummin päin. Mistä sen nyt tästä tietää? Kun ei näe tuonne sisällekään. Tietysti ei mene ehkä kuin yksin päin. Se just ei mene ehkä. Pitäisi ehkä lukittua. No niin, naksahti. Nyt siellä on muistia. Sitten me painetaan se päälle. Mitä tapahtuu? Onkohan akku tai täällä todennäköisesti se on niin tyhjä. Juu. No niin, tämä pitää nyt ensin ladata. Sitten se pitää päivittää. Sitten me päästään ehkä miettimään, pääsenkö tällä kuvaamaan. Sieltä löytyy tota yksi kappale tällaisia telineitä, mihinkä tämän sitten saa kiinni. Täällä on tämmöinen teippi. Tämähän minulla on tämmöinen jo käytössä ollutkin. Tää tota, joku kysyy, että millä olet liimannut tämän vastakappaleen kiinni. Niin täällä on ihan tämmönen oma tota 3M teippi. Ja ainakin toistaiseksi on kestänyt hyvin kiinni. Tässä on tämmönen
Mulla oli siinä seiskassa, kunhan se tuli mukana. Siellä oli semmoinen, vai mistä minä olen ostanut? Jostain olin ostanut, niin tämä jalka, tämä oli niinku pitempi. Tuli nousi vähän tänne ylemmäs. Mutta nämä nykyisin, niin nämä on tämmöisiä matalia. Ja olikohan täällä, että on. Täällä on nyt tällainen vissi ensimmäinen malli, mihin saa saman tien kiinni jalustaan. Tuolla on ihan jenga. Eli tuonne pohjaan saa sen kiinni. Mutta sitten täällä on myöskin nämä tämmöiset kiinnike, vakiokiinnike liputtimet. Pannaanpa se tuohon noin nyt. Mutta tämä on nyt laitettava latinkiin. Ja sitten katsotaan, saadaanko me tällä minkä näköistä kuvaa otettu. Pitäisi olla nyt vähän sen nämä speksitkin. Muuten tässä oli taas olla samat kuin 11, mutta joku kuvavakautus on tietysti taas uudempi. Slomoa löytyy sieltä. 8x Slomo. 10 mm vettä. Pystyy aika syvälle upottaa tai aika sukeltaessa kuvaamaan. Hyper Smooth video 6.0. No niin, se on nyt taas 1.0 enemmän kuin edellisessä mallissa. Tosi tyylikäs ja hieno. Ai että. Ja se on ihana lähteä tuskailemaan tuonne maasta. Mut niin kuin sanoin, haluan vielä yhden mahdollisuuden tämän valmistajan tuotteelle antaa. Ja katsotaan, jos tämä ei ole nyt sellainen, mikä toimii kuin junan vessa, niin sit vaihtuu. Eikä tässä ei ollut muuten, ei takuulla minkäännäköistä kaupallista yhteistyötä. Tämä oli ihan kiltisti itse ostettu tämä homma. Sillä saa taas videota tuottaa, että tämäkin on maksettu takaisin. Missäs meillä oli ohjeet? Tässä on nyt tämä päivitysjutska. Joo. Quick appi. Pitää ladata puhelimeen. Pitää huolehtia, että on nettiyhteys. Sitten pitää panna tuo käyntiin. Ja sitten pitääkin vaan noudattaa noita ohjeita, mitä se kone antaa. Semmonen se on. Mutta pidemmittä puheitta, minä lähden työstämään tätä ja katsotaan, saanko me tuotettua teille, hyvät katselijat, hyvälaatuista videokuvaa sitten. Sellaista videokuvaa, joka ei sitten katkee kesken kahtia, kun tulee se jännä paikka. Kyllä. Pistäkää kanava tilaukseen, kommenttia tulemaan, niin ehkä joku niihin siellä vastailee. Kiitoksia tämän videon katselusta. Palataan asiaan taas jonkun ajan kuluttua, ehkä hyvänlaatuisissa puunkaatovideoissa. Se on moi. On se vaan hieno. Ja kallis. Pannaan tuohon kiinni.